Teellisemmällä linjalla ja syksyllä 2024 nähtiinkin suositun Tosi-TV-ohjelman erikoiskausi. Kerro, mitä eilen tapahtui. Joo, siinä hallituksessa päätettiin, että koulutuksesta ei leikata, mutta sitten kokoomuksen kanssa illalla oltiin paljossa ja kyllähän sitä sitten leikattiin, että olihan siinä jotain pientä muutakin. Mitä pientä muuta? No vihreille luvattiin, että turkistarhaus lopetetaan. Siinä ännipäissään kuitenkin päädyttiin häkittämään minkkiä. Että Siinä nähtiin ainakin varsin erikoinen strippi-show, jossa sukka oli jalassa, ei tosin oikeassa eikä vasemmassa. no siitä minä kyllä voin ottaa ihan niin kuin täyden poliittisen vastuun, että meillä on keskustassa ollut jo pitempään semmoinen linja, että sukkaa ei pidetä oikeassa eikä vasemmassa jalassa, vaan keskustassa. Ei mulla tänään muuta. Hyvää yötä. Hyvää yötä, Sami Kuronen.